Jaahas, tarttis tehdä jotain, sanoi aikoinaan Mauno Koivistokin. Nyt hyvän sään aikana niin täytyis napata se torista tartti irti. Hittolainen, kun viime talvena, kun oli just pahimmat pakkaset, niin tää vaan naksahti. Ei lähtenyt pyörittää. Mä otin täältä tätä suojapannan pois, niin siellä on hiile pikkusen jumissa. Ja se oli aika paha saada tuolta välistä toi panta pois. Siellä on pikkusen ahdas rako. No, sain sen nyt kuitenkin. Iso hommahan tää ei olisi. Ei todellakaan. Joo, se menee tonne. Tuossa on ruuvin kanta. Se menee tonne alle herätyvirta. Ei vaan, mikä helvetti tuo. Ei kun tossa joo, tuolla on ruuvin kanta. No kun sen mutkauttaa irti. Akukenkä irti tosta vaan. Latauksen johto, niin se on sillä hyvä. Tuolla päällä. Se on helvetku helppo irrottaa. Purkaa se ja rasvata laakerit ja sitten laittaa nippuun. Nyt se toimii lämpöisillä keleillä ihan hyvin ja ei siinä mitään, mutta että se tarttis vaan niin kuin vilasta. Niin kuin viime talvena just oli kovimmat, pahimmat pakkaset. Ei ollut mikään riemu koppuloida sitä tässä Pohjanmaan pylväshallissa. Joo, no kyllä se hiintä. Kyllä se siitä. Jumala on tie, kun ei koko kesän ajettu, niin on niin paljon kuusen neulaa ja kaikki. Katsotaan, onko täällä ampiaispesi. Ei oo. Ei oo. Tää näyttää ihan hyvältä. Piltema akkukin on vielä ihan hengissä. Onhan tää nyt vähän se neulasta ja kaikkea. Kun tulee syksy, niin saa heittää taas teepaidan tänne. Jäähdyttäjän eteen tuolla. Nostaa vähän paremmin noita lämpöjä kuin tästä. Toi rullaverho kaihdin hajalla, niin. Tuolla. Tää vähäsee sitä ilmavirtausta tää. Lyö hanttiin ja lämpiää paremmin tämä moottori. Joo, tämmöstä pitäisi alkaa nyt tekee. Kun ilma on vielä hyvä, niin. Ennen kuin sieltä tulee ne monsuunisateet paskaa taivaalta, niin toikin täytyisi korjata sääkeli. Joskus sai pikku osuman puuhun tuo etukulma. Ja se on vaan tällainen maamiehen tyylillä korjattu. Oi helvekko. Ei olisi vaikea koputella ja heppailla nippuun, mutta kun se tarvitsisi aloittaa tekemään vaan. No joo. Eiköhän se siitä. Tää on kyllä hyvin toiminut. Ei voi muuta sanoa. Että onkohan tää nyt 70 malli? Joopa. Eikä edes puotele täältä mitään sen kummemmin. Tässä on vielä tommonen vanha rasvakuppi, että saa voidella tota vesipumpun laakeria.
sinne laitetaan aina vähän vaseliinia. Ja silloin tällöin pyöräyttää sen puolikierrosta. Niin toimii. Ei löydy nykykoneista enää. Aha, katso. Se on pikkusen ottanut. Noin se sieltä nousi. Kyllä. Sitten kattelin tossa. Niin perästä tää vuotaa taas pikkusen öljyä tuolta jostain. No, sitä täytyy lisätä. Onneksi rättipää poraa sitä meille vielä. Portaalit on kuivat, niihin mä vaihdoin joskus öljykin tässä. Ja jarrukin toimii jopa. Ai. Nyt menee ihan kehumisen puolelle. Mutta eturenkaat tähän laitettiin. Joskus vanha piikkikumit. Perälevyllä kun tekee lumihommia, niin se tuppas niillä vanhoilla paarumeilla alkuperäisillä oleva liukas se etupää, niin näillä se nyt kääntyy paremmin. Joo. Mutta täytyy varmaan tehdä sitten paremmin videoa siitä, kun saato irti, että miltä se näyttää sieltä sisältä. Ruoskia itteensä vähän niin kuin työintoa. Joo, mutta. Se torja työn alla. Ei tässä mikään muu auta. Näihin kuviin. Moikka!